No, Panu Huhtanen tässä, hei. Hei. Reformistudiosta soittelen, eilen Twitterissä juteltiin, että voisin joitain kysymyksiä tuosta Paltsaar-oikeudenkäynnistä kysyä. Joo. Niin pystytkö sä mitään kertoa, että mitä siellä nyt tapahtui tuossa keskiviikkona, ilmeisesti oli ensimmäinen istuntopäivä, että ja liittyen nyt varsinkin tähän syyttäjän haastehakemukseen, että kun se on kokonaan salattu, niin oikeastaan nyt ihmiset ei oikeastaan tiedä yhtään mitään, että miten se prosessi lähti ja kulkee siellä. Niin siis juttuhan on lähtenyt käyntiin 3 kuukautta sitten, että keskiviikkona oli varmaan päivä numero 25 tai jotain muuta, että siinä mielessä ihan keskellä prosessia ollaan, että ei tämä ole mikään niin kuin nyt juuri lähtenyt käyntiin. Joo, eli siinä on oliko se noin 25. käsittelypäivä sitten, että En mä ole laskenut niitä suoraan sanoen. 3 kuukautta tästä ollaan istuttu joulukuun alusta lähtien. Okei. Joo, siitä ei ole tosiaan sen koomin, ilmeisesti media ei ole niin kuin puhunut mitään siitä, että eli siellä on valtavan laaja nyt sitten se, että jos plus miinus 25 istuntopäivää on jo ollut, eli se on todella näin sitten massiivinen se aineisto, mitä siellä käsitellään. Siellä on iso aineisto ja paljon kuultavia. Joo. Onko siinä nyt mitään sitten, koska aika paljon siinä mielessä olet oikeassa, että siitä silloin kun se alkoi joulukuussa, niin siitä oli aika paljon mediassa ja nimenomaan puhuttiin hyvin paljon näistä ihan näitä ykköspoliitikkoja. SDP on varsin paljon tukenut Paltsaaria sitten myös politiikassa. Hän on ollut ehdokkaana ja siinä on ollut ihan ex-presidentti Halosta ja sitten kaksi ex-pääministeriäkin, Paavo Lipponen ja Antti Rinne, ollut julkisia tukijoita hänelle tässä politiikkaan pyrkimisessä, niin onko siellä nyt sitten minkäänlaista, että onko he kuultavina ollut tai tulevatko olemaan ja siitä, että miten tämmöinen tilanne on sitten päässyt syntymään, kun käsittääkseni tuossa luin vähän asiaan liittyvää tietysti ennen haastattelua, että tämmöinen 600 000 euroa olisi sitten ollut tämmöistä valtion tukeakin tälle Paltsaarin kulttuuritoiminnalle, eli siihen on niin kuin veronmaksajien rahojakin varsin paljon käytetty, niin käsitelläänkö siellä nyt yhtään mitään näitä tämän tyyppisiä asioita? No, kyllä mä nyt joudun tuottaa sulle siinä mielessä pettymyksen, että tämä niin kuin politiikkavinkkeli ei kyllä tässä ole niin kuin millään tavoin kärjessä tai edes oikeastaan reunoilla, että ei silloin niin kuin mitään tekemistä käytännössä jutun kanssa. Joo, eli voiko sanoa ihan peräti, että ei käsitellä millään tavalla tätä puolta asiassa? No en mä nyt tiedä sanoisinko mä noin, että käsitelläänkö millään tavalla tai muuta, mutta ei ole millään tavoin keskiössä ja ehkä mä nyt niin kuin jätän sen siihen, että on, niin kuin ymmärrät hyvin, kun juttu on määrätty salaiseksi, niin mä niin kuin hirveän paljon viittisin lähteä kokeilemaan niin kuin rajoja siinä, että mä lähtisin kertomaan siitä jutun substanssista, mutta sen verran voi sanoa, että politiikalla ei ole, niin kuin, ei ole keskeinen rooli hyvä, jos on niin kuin roolia laisinkaan. Joo, no tästä ehkä voi tulkita, että jonkun verran on kuitenkin siellä sitten, ei keskiössä eikä isossa roolissa, mutta sanotaanko, että sitä kyllä sitä sivutaan tässä käsittelyssä. No sanotaan näin, että kun käsitellään suunnilleen 15 vuotta on se niin kuin aikajänne, jota tässä käsitellään, niin totta kai kaikkea, mitä siellä on elämän aikana tapahtunut, niin joltain osihan ne on siellä esillä, mutta ei niillä ole niin kuin mitään tekemistä varsinaisen rikoksen kanssa. Joo. Tai rikoksen kanssa. Joo, kyllä näin, näin varmaan onkin. Niin onko siitä nyt tulossa minkäänlaista siis julkista tiedottamista sitten
ennen tuomion julistamista, että ilmeisesti tuomiosta sitten ainakin tulee jonkunlainen, eikö siitä semmoinen tiedonantotyyppinen julkinen tiedote sitten käräjäoikeudelta luulisi tulevan näinkin korkean profiilin jutussa, että vai tuleeko nyt tuleeko kansa ja media saamaan tästä yhtään mitään tietoa missään vaiheessa ennen tuomioon ja mikä tässä on nyt sitten se käsittely, onko se nyt jo selvinnyt prosessisuunnitelmassa, että milloin nämä istunnot loppuu esimerkiksi? Että... Joo, no se, että en mä usko, että tässä niin mitään välitiedotteita sen enempää tulee tuomioistuimen suunnalta, ei ole myöskään mitenkään, tai en ole koskaan kuullut, että näin olisi tapahtunut, mutta tietysti tuomioistuin tekee mitä niin kuin, vähän niin kuin mitä haluaa sitten lainsäädännön puitteissa, mutta ja se, että minkälainen julkisuus tuomiolla sitten on, että voiko se olla osittain julkinen vai tuleeko vaan tällainen julkinen seloste, niin en osaa siihen ottaa kantaa, tuomioistuin sen sitten ratkaisee. Joo. Mä oon sanonut jo aikanaan, että ei tässä niin kuin Baltzarin puolelta enää niin kuin sinänsä ole mitään tarvetta mihinkään salaamisille, mutta ymmärrän ihan hyvin, että asianomistajat ei halua nimiä tuonne mediaan. Mutta mitä tuossa aikataulusta muutoin, niin viimeinen käsittelypäivä tällä hetkellä on nyt 21. kesäkuuta. Oho. Paljon siinä tulee sitten, muistatko, tai suunnilleen sitten niin kuin istuntopäiviä tässä koko prosessissa? Että... No muistaakseni noin 60. 60, joo se on kyllä todella massiivinen. Kuinka siis usein on Suomen oikeushistoriassa istuttu 60 päivää, vai onko tämä nyt jonkunlainen ihan ennätysmäärä jo sitten? Että... Ei se nyt ennätys ole, mutta onhan tämä tietenkin iso juttu. Mutta että jos mietitään vaikka ihan viime vuosien juttuja, niin katiskaa taidettiin istua ainakin yhtä pitkään tai suunnilleen yhtä pitkään, jolle väärin muista, vaikka ei niitä ollutkaan sen kanssa missään tekemisissä. Aikanaan niin sanottu Anton kuittikauppajuttu, sitä istuttiin 9 kuukautta muistaakseni käräjillä, ja H.Kelanon lahjusjuttu istuttiin 9 kuukautta, että se niin kuin, näitä mammuttijuttuja tulee joitain vuosittain. Joo, kyllä. Kyllä ne on niin kuin kasvanut jutut noin ylipäätänsä. Että. Joo, siitä muodostuu melkoiset kustannukset kyllä, ja varmaan tässä tapauksessakin niin jäävät sitten yhteiskunnan korvattavaksi lopulta. Ei tästä taida semmoisia omaisuuksia, tai en nyt tiedäkään sitten tietysti, mutta vois kuvitella, että näitä joudutaan sitten kyllä verovaroin näitä asianajokuluja ja muita, joista muodostuu tietysti satoja tuhansia. Varmasti osittain on varmasti ihan oikeassa siinä. Oikeudenkäyntikulut tai asiamiesten palkkiothan on tietenkin vain niin yksi osa, että tietenkin iso kuluosa, jos nyt sitä haluaa jotenkin hyvittää, niin tietenkin tulee jo esitutkinnan aikana, että tätä kuitenkin on muistaakseni toista vuotta tuolla poliisissa aika intensiivisesti tutkittu, ja syyttäjiä on tällä hetkellä jutussa 4 ja näin poispäin, niin ei näin, vaikka avustajien palkkioissa kovasti niin kun puhutaan, että kuinka ja kauhistellaan, kuinka isoja ne on, niin tosiasiassa ne nyt on yksi osa tätä hommaa, ja se nyt vaan menee näin. Joo, kyllä. Ja mutta osaa sanoa. Niin, ja ilmeisesti sit myös uhreille noi korvaussummat melko huomattavia luulisi tämmöisessä, kun puhutaan alaikäisistä lapsistakin siinä vyyhdissä, niin niistäkin muodostuu sitten oma kustannuksensa. Kyllä. Joo, sikäli kun sellaisia jossain vaiheessa määrätään, niin voi toki olla näinkin. Joo. Mutta sanoiko se tosiaan, että se on mahdollista vielä, että vaikka käsittely julistetaan salaiseksi, niin tuomio saattaa jopa olla julkinen? No sanotaan näin, että asianomistajien nimien osalta se varmuudella tulee olemaan salainen, mutta siis tuomioistuinhan ratkaisee sitten tuomiossaan sen, että
mikä on tuomion julkisuus. Et ei ne aina ole ihan yksi yhteen. Et nykyisin sellaisissa jutuissa, joissa niin näiden asianomistajien henkilöllisyyden paljastumisvaaraa ei käytännössä ole, jos puhutaan niin jostain ihan tai sanotaanko normaalisti, en tiedä mikä on normaali, mutta niin tyypillisestä vaikka se yksittäisestä seksuaalirikosjutusta, jossa asianomistajan henkilöllisyys ei oikeastaan voi paljastua sen jutun niin laadun perusteella, niin kyllä niitä nykyisin aika useastikin sitten annetaan, vaikka se itse käsittely on sellainen, tuomio sitten voi olla julkinen lukuun ottamatta asianomistajan tai asianomistajien nimeä, jolloin ne korvataan sitten jollain A, B, X-tyyppisellä kirjaimilla, mutta tässä niin kuin se tilanne on niin kuin siinä mielessä vähän hankala, että kun näiden henkilöiden henkilöllisyys aika niin kuin helpostikin voi sitten paljastua tiettyjen seikkojen kautta, niin sen takia suhtaudun ehkä hieman epäilevästi siihen, että tuomio voisi olla kokonaisuudessaan julkinen, mutta en lähde sitä arvailemaan sen enempää. Mahdollista periaatteessa on. Joo, kyllä. Joo, mites, siis näetkö sä yhtään tässä semmoista, että saattaa herätä tämmöinen epäilys, että nyt kun meillä on kuitenkin pääministeripuolue on SDP tällä hetkellä Suomessa ja tässä puhutaan nyt tosiaan heidän ex-presidentin osallisuudesta ja kahden ex-pääministerin ja muutenkin tässä toiminnassa ja verovarojen, mulla oli tämmöinen 600 000 euroa löysin jostain, että noin olisi ohjattu verovaroja sitten erilaisina valtion tukina tähän Paltsaarin kulttuuritoimintaan, että herää tämmöinen epäilys, että tämä maan hiljaisuus, mikä tässä on nyt ollut siitä joulukuusta lähtien, niin että tämäkin, että nyt sitten yhtäkkiä herättiin, ei meillä ollut oikeastaan tietoa edes tuosta prosessi-aikataulusta eikä suunnitelmista istuntopäivien. Mä en tiedä, oliko nekin sitten niin kuin salattuja silloin vai onko tämä prosessisuunnitelmakaan ollut julkinen, että näitä on näin valtavasti, että tämä jatkuu tosiaan kesään asti koko talven siitä joulukuusta, puoli vuotta istutaan, niin miksei niin kuin media, onko teitä lähestynyt kukaan muu media kuin Reformistudio haastattelupyynnöllä esimerkiksi, että kyselis vähän sitten, että missä tässä mennään ja näin, että No en mä oikein tiedä, siis sanotaan näin, että ihan julkisissakin jutuissa niin aika harvaa juttua siellä media jaksaa seurata sitä ensimmäistä päivää tai sen ensimmäisen päivän jälkeen. Siis näitä isoja juttuja, mutta siis salaisissa jutuissa niin en mä nyt ehkä suoraan sano ihan ymmärrä, että minkä takia ketään niin kiinnostaisi käydä siellä niin suljettuja ovia kuvaamassa 7 kuukautta tai kyselemässä, kun juttu on märtty salaiseksi, niin se on märtty salaiseksi, ettei siinä sen kummempaa minusta ole. Mitä sitten tulee siihen, että onko niin kuin jotenkin muuten tässä jotain hirveätä salamyhkäisyyttä, niin ei varmasti ole, että kyllä nyt käsittelypäivät on mun käsityksen mukaan ihan täysin julkisia. Kyllä mä sanoin silloin kun juttu alkoi, niin siellä oli useampia isoja mediataloja haastattelemassa, niin siinä vaiheessa ajatus oli se, että maaliskuun loppuun asti olisi istuttu. Sanoin silloin, että saattaa myöskin kestää pidempään ja aika nopeasti huomattiin, että ei menty päiväksi riittämään. Mutta että vaikka kuinka haluaisi tässä niin kuin jotain salaliittoteorioita niin vääntää, niin ei se nyt kyllä minulle sellaisena ole näyttäytynyt. Aika niin kuin tavanomasta ison jutun käsittelyä niin kuin siinä mielessä vielä, että kun siellä on pakkokeinoja ollut päällä ja on jouduttu nopealla aikataululla lähtemään liikenteeseen, niin valitettavasti se on sellaista, että etukäteen ei oikein voida hirveän tarkkaan niin kuin suunnitella sitä prosessin kulkua. Että jos taas niin sanottu vapaa-jalan juttu ollut, niin silloin tilanne olisi varmaan ollut toinen ja meillä olisi ollut paremmin tiedossa vaikkapa käsittelykesto ja aikataulutus jo niin kuin siinä vaiheessa, kun juttu aletaan käsitellä, mutta
Joo. Mutta tosiaan mikään muu media ei ole teiltä pyytänyt esimerkiksi haastattelupyyntöä esittänyt tai muuta tässä joulukuun jälkeen sitten, että En muista, että olisin keskustellut, mutta ei sekään mitenkään luotonta on, niin kuin sanoin salaisissa jutuissa, niin he tietää, että mun kommentit olisi se, että en nyt valitettavasti voi siitä jutusta kertoa, niin minkä takia niin tuhlata sitten siihen aikaan, mutta että jokainen toimittaja tekee sitten omat ratkaisunsa, että ei siinä, mutta en mä näe siitä mitään ihmeellistä. Joo, no kyllä mun mielestä tässäkin puhelussa on nyt niin kuin monta ihan tämmöistä uutta tietoa tullut just tuosta keston venymisestä noinkin rajusti ja istuntopäivien isoista määristä ja siitä, että miten tästä ylipäänsä saa mitään tietoa tämmöisestä salaiseksi julistetusta oikeudenkäynnistä, niin on nämä nyt sillä ainakin minulle ihan mielenkiintoista, vaikka ymmärrän tietysti, että ei pysty mitään niin kuin kauheasti yksityiskohtia ja päämiehen asioista sillain puhukaan, mutta joka tapauksessa mielestäni ihan asiallinen ja kiitoksia tosiaan teille, että tämä on kuitenkin harvinaista, että tuo Twitterissä joku vastaa ja ylipäänsä ja sitten vielä, että suostuu puhelinhaastatteluunkin, että ihan sinänsä ansiokasta toimintaa teiltä kyllä tässä, että mun mielestä noi kuitenkin oikeudenkäyntien se, että niistä kerrotaan ja että se mahdollisimman ja tämmöisessäkin tilanteessa, kun tulee salaiseksi julistettu, että edes jossain määrin voi kansalle kertoa, että missä mennään ja muuta, että ihan hieno juttu ja tärkeä tuollaisen niin oikeusvaltion ja oikeusvaltion avoimuuden kannalta kuitenkin, että asianajajat ja vaikka tuomarikin sitten tai kuka tahansa sitten on näistä mediatuomareista puhuttu myös tuossa, että tuomaritkin vois vähän enemmän sit vaikka tuomioita niin kuin medialle selittää kansantajuisesti ja miksi näin päädyttiin, mutta ihan hyvä, että onko tämä teillä niin kuin yleisemminkin ollut asenne sit työssänne, että keskustelette julkisestikin näistä sen mitä pystyy sääntöjen puitteissa? Että. Joo, siis tietenkin asiakkaiden kanssa keskustellaan siitä, että niin kuin tiedotetaanko ja millä tavalla, mutta että jos siihen ei mitään estettä ole, niin kyllä mä oon sen vähän niin kuin kokenut mun tietyllä tavalla velvollisuudeksi, että ei siihen välttämättä sitten mitään PR-toimistoa palkata niin kuin sitä puolta hoitamaan, vaan kerron sen mikä voi. Mä tietenkin toivon, niin kuin, että se edesauttaa siinä, että pystyisit keskittymään siihen oikeaan työhön, että tämä on osa niin kuin nykyajan asianajan työtä minusta. Joo, kyllä. No eipä tässä sitten varmaan muuta kuin jäädä odottelemaan sinne kesän tuloa sitten, että sitten tuomion suhteen toivotaan tietysti, että siinä nyt mahdollisimman paljon olisi julkisia osiakin sitten, koska kyllähän tämä hurja vyyhti Suomen, että just kun sieltä puhutaan sieltä 90-luvulta lähtien, että silloin oli jo Tarja Halonen mukana ja silloin vielä ulkoministerin roolissa suojellut näitä Baltzarin teatteriesityksiä ja sitten sieltä on kuitenkin ollut ihan kokoomuspoliitikkoja ja keskustalaisia lisäksi siinä vielä lähipiirissä ja sitten tämä kuitenkin, että on sitten presidentti kuitenkin palkinnut vielä näillä neuvostitteleillä arvonimillä ja pitkin siinä 2000-luvulla sitten, että siinä ja kuitenkin sit se mikä tuossa on ilmeisesti ihan presidentin niin kuin erikoisluvalla Baltzar meni naimisiinkin silloin yhden näistä teatterityttöjen kanssa taisi olla jo silloin 90-luvun puolella, että niin kuin. No siltä osin mä voi sen sinänsä liity tähän juttuun, mutta mun käsityksen mukaan tuo tieto on virheellinen.
Okei, joo, mutta itse ilmeisesti kuitenkin niin kuin tämmöinen seurustelu- ja linnanjuhliskäynti ja että oliko sitten 18-vuotiaana se naimisiin meno, mutta tämmöinen kuitenkin, että nämä on ollut niin kuin nähtävissä kuitenkin nämä tämän tyyppiset piirteet siinä toiminnassa ja sitten oli se teatterikoulu, korkeakoulun niin kuin opettajan toimesta joutui pois juuri tämmöisten asioiden vuoksi, että oli näitä opiskelijoihin kohdistuneita reissuja sitten. Niin, ne potkuthan taidettiin sitten korkeammassa hallinto-oikeudessa tai siis ei kumota varsinaisesti, mutta todeta laittomiksi, mutta ei siitäkään tässä jutussa ei ole kysymys. Niin joo, että ihan niitä aikoja ei sitten kuitenkaan käsitellä, vaikka sanoit, että 15. Niin 15 vuotta joo, että se alkaa se tekoaika vasta siitä 2005-2006. Niin, jossain siellä joo, en muista nyt suoraan sanoa sitä alkuvuotta, mutta 2000-luvun puolella joka tapauksessa ollaan. Joo, kyllä. No joo, toikin on ihan mielenkiintoinen tieto, että siinä ei mennä ihan niihin 90-luvun tapahtumiin sitten kuitenkaan, että mutta kyllä. No juu, mutta en vie tosiaan sen enempää aikaa tässä, että kiitän haastattelusta ja avoimuudesta tässä asiassa. Niin No niin, ei mitään. Juu, kiitos. Hei. Kiitos, hei.